I did not know anything about it unless the finder's fee. What? The Lester haluaa tietää pelkästään finder's fee. Kyllä. Hän on mulla. Join on sinne. Alert, yes. Wait a minute, what? What does it say? You're already a member of same. Good. No niin, katsotaan mappista missä me ollaan. Oho, siellähän on porukka. Täällä on porukka, tänään on haistipäivä. Tänä on haistipäivä! Jees, mä puen tälle uutta asu. Uutta asu. Tässä vaikka läskimitään tai genstraikista. Jee, mä en... Mikähän olisi hyvä? Hansvara vai ilo? Hans. Mitä hirveästi tulee näitä? Ohi kuitenkin. Jep. What the hell, man? What the hell? Kato, heti kun mä tulin tänne, niin kaikki väki hajaantui täältä. Täällä oli useampi tyyppi täällä sun kämpän lähellä. Kun mä katsoin, ja nyt niitä ei enää missä. Hoho. Oh fuck, kutsu mut sen talo äkkiä. Mut tapetaan kohta. Fast! Fast. Shotgun sound. Tuulessa on niin paljon porukkaa tässä. Fast! You wounded by cops! Oh fuck! Fuck. Yes! Mä tapoin yhden jätkän siitä. Saakeli. Ai. Se oli varmasti tuossa kostavammaa jonkun ajan päästä. Kato, mä vaihdan tälle asti. Jätkä tää entistä harmaammalta. No katoppa, kun mä vaihdan sitä nopeaa. Damn! Ja damn! Siinä pystyy laittamaan saved outfits. Sitten sitä pystyy suoraan vaihtamaan lennon. Tai juo ensin vähän viskiä, niin voi tehdä heistä. Viski? Mäkin tuun pölliin sun viskit saakka. Too many players in your activity. No jos siitä sullekin viski huutuu. Sitten mennään. Viski. Mun hiski, piskit saa. Ha. Mä oisin halunnut jäille. Tai ihan sama. No, ei se. Ja lisää vaan. Pitää ostaa sieltä joku uusi puku. Tuo on se vanha. Sitä alusta asti. Tämä on hyvä. Tämä on hyvä. On. Stop drinking. No. Drink some wine. No niin, aloitetaan tätä, että kaikkia vasten.
Mä en... No. Kaikkia viskejä kerkeä. Kyllä. Kallis. Sulle ainakin. Kai se on kallis. Parasta skottilaa. Mitä paskaa osta. Alakosta ostettua jotain halapaa. Oli. Maisto selkeästi. Laimennettua. Mä laitan autoinvaati suoraan. Sä inuat, sut inuettaa taas invitettiin ekaan. No niin. Sitten se Steplaka. Joku Mr. Bubbles on heti soinaa. Se on. Mr. Bubbles. Sä olit soinaa, kun sä lähti. Tuntia homma. Ai kyllä jää. Joo. Että se oli vaan hyvin ammuksia. Mutta eikö oikein, mutta sitten se, että jos tähän kreviin joku liittyy, niin sen pitää käyttää pupua. Eikö niin? Hehehe. Pupun veri, totta kai. Kyllä. Ne ehdottomat. Se on Wolves of Wall Street. Ei mitään Dogs of Wall Street. Niin, yksi vielä. One more. Humane Labs raid. Get in the Humane Labs and get out with their files. After EMP is triggered, half the team goes in with night vision and the other half holds off reinforcements in the attack chopper. The chopper team collects and ground team. Kumpi on? Otetaan me sitten se ground team. Jos voidaan valita siitä, koska chopperilla lentää vähän peressä. Oh vittu. Tai ainakaan tommosen minkään randomi retu, jos on joku matala ränkki, niin sen annetaan lentää. Silloin lentää jompikumpi meistä. Eikö? Tammis sen tietenkin, katsotaan miten skillejä. No tuolla skillit on, mikä on liittynyt sillä on. Vaikka sillä on ränki paljon korkeampi kuin, no kaksi korkeampi kuin sulla sillä skillikuora. Driving sillä on maksimissa. Oho. Stamina sillä on huonompi. Strength sillä on pikkuisen voimakkaampi. Shooting sulla on yhdellä palkilla kovempi. Stealth sulla on melkein yhdellä palkilla kovempi. Fire sulla on paljon kovempi. Yes. Sillä on pelkästään niinku driving ja strength pikkuisen kovempi. Yeah. Tuolla. Ja sillä on rankki korkeampi. Ottaen huomioon, että sitten kun mitä sulla on kahden ränkin päin. Mulla on korkein. No joo, mulla on korkein ränki. Melkein kaksinkertainen. Come on. Laitetaan heti play, kun sinä lukkeisit join. Niin, go. No näin. Go. Go, god, don't go. Tuollakin aika huono tuo skillit, vaikka tuo 33. Joo, sama antaa niitten lentää. Kopu. Kyllä näillä skillillä voi olla järkevät, jos joutuu lentää, niin mä lennän. Ei. Tai mikähän näistä on ekaa? Hello people! Think you'll like this. Hazelot, which is what you want. So there's this chemical laboratory. Mitä ihan jätkiä nääkin on? No, that's not ringing a bell. Mikä ei mei? Toikin tolleen ihmeellinen takki saake. Dildos, what? Kyllä wife be. Kyllä. Tervetuloa näin, että sinä järjestät sitä kaikkien jälkeen se miljoona.
Aina tehdä järjestyksessä. Niin. Tämä on fitness coachilta näyttää toi. Ja toinen näyttää tämän suoraan jostakin catwalkilta. Mm. Se näyttää just niin tyhjältä. Meillä nämä on paljon tyylikkäämpiä. Vielä korvakorut tähän, niin se olisi niinku... Done. Mitä contacting downtown to receive something. Katsotaan tiipikin. Normaala. Ei mitään laittanut. Go. Play. New team. Body card. Buyer. Mä oon body. Saat buyer. Näköjään. Olla. Joo joo. Laita sääkin minimalisti slick. Slick? Tämä on minimalista siitä yksi alaspäin, niin siitä slick. Ja mistä rogue? Mä sanoin, että sulla on tommonen jou. Jou. Mä ainoa, jolla on kravaatti tolleen. Kaikilla muilla on tuo slick. Mä oon kato erota joukosta. Kato on muka kallis auto. Missä sä oot? Siellä. Pitääkö meidän mennä eri paikkaan molempi? No, katsotaan. Go to the meeting point. Ensin pitää sinne mennä. Joo. Kaikki. No, tää mun autoa kannattaa nyt käyttää. Niin, tässä on bulletproof tire. Se on aika tärkeä pointti, varsinkin poliisia. Mun pitää ostaa itselle omaa, se on samanlaiset. Drive, goddammit, drive! Drive, bitch! Ei tohi. Ei jumala. Go. Mä en tosta edes päässyt suoraan läpi sen. Siitä. Get in position. Siihen varmaan siihen johonkin. Siihen vaan johonkin. Hieno kaara. Kun on animu-auto. Kenen toi jo? Tuon sen toisen. Tää on sen korkeamman ränki on tämä auto ihan selkeästi, koska itsellä toisella on massia. Onko sulla aseen valmiina, että sä painat vaan tuota täbiä? Jos tarvii alkaa. Näin. Tuossa. No. Katsotte. Mihin mun lasit katos? I don't say anything. Thank you. Oh fuck. FBI, motherfucker. Shoot them, motherfuckers.
Sitten niges. Ah. Oh fuck. Missä niitä oikein? Tuolla vielä. Oh shit, lisää tulos. Tuolta tulos. Äkkiä takaisin, mä kuolen kohti maalauta. Well. Oh shit! Fuck. Kuoliko se? Kyllä näköjään. Voi saa. Onneks... Collected case. Okei, okay, let's go. Vissi. Ah! Missä mun auto? Missä sun auto on? Fuck. Ai! Ah! Jumalauta! Mä kuolen kohta! Maahan! Jep. Tästä meni renkaat. Tästä. Sinun beach. What? Who was that? Oh. Sen tämän takia se mun auto olisi ollut hyvä, kun tästä autosta mitä tuo nappas on mua lentää puhki. Mutta se mun auto ei löyty. Mitään tapaa? Ihan veere. Ja katso, veinen pössi meidän auto siinä. Niinpä. Siinä ei ollut sitten toisenkaan auto. Ei ne. Niin. Mihinkä ne kato? No pöllin ja saatana oikein. Jumalauta. Aivan tänne luolireikiä. Sattuu. Mullakin on luolireikiä. Olikohan tää tässä eka sekä? Vissi. Jos oli, niin oli aika hii. Vähän vaikutus oli tämä. Joo. Tämä se oli ihan se. Joo. Bronze! No joo, mä kuolin ainoana. Mä sain platinum. Fuck yeah. Fuck you! Vähän sä paska sait bronze. Mut tapettiin jumalauta. Mä olin semmosessa paikassa, että sitä pystyi ampumaan 4 eri joka ikisestä suunnasta siihen. Ei hyvä. No ei kyllä, se aika tuntii. Sulla oli hyvä se paikka sanoa. Pystyt siitä kattoo. What's next? What is on? Ladataan ensin. Ladda. So, what the hell? Are we loading? Good sport. Canetis. Deposit. Yes. Fetal Billy. Ori. Stand up, bitch. Let's go. Yep.
vielä höpömän näköinen näiden kuulokkeiden kanssa. Kuka hemmetin jätkä tää oli? Äsken tossa. No niin, no sama tyyppi toinen. Es. Nois. Nyt otan taas. Did you do something? Mulla kyllä tuossa taas slick. Siinä on hyvä, kun semmonen... Mikä helvetti se? Svastika on tuossa. Tääkö oli? Ane. Saatetaan sitten kasulaarimusti. Rogue. Rogue. Yeah. Olemme roguella täällä. Okei, what's it? Okei, missä sun auto? Mun auto on tuo. Täällä. Mennäpä sille. Mä ajan omalla autolla. Joo. Los míos. Ai ei, tää ei kiihy kovin nopeesti. Huono auto. Hias kun mikään. What? What is going on here? Kunnon ketjukolaari. What you doing? Miten meni noin niinku omasta mielestä? Wow, mä vetäisin saakeli kunnon voltin tosta taas. Oliko siinä mitään? Kun nää jätkät hiastelee täällä. Niin hitaasti. Te ootte hitaa. Useesta. Mä oon kohta perikki. Mä menen vastaantulijoiden kaistalla. Nostattaa taivin. Kyllä. Nostattaa kuntoa. Ajokunta. Holy fuck, mä oon vieläkin viho vastas tän puolella. Okei, vielä vastaan tuli. Perhana. Tästä ei pääse ohi. Joku torvi on ajanut tonne kolariin. Ei hyvä.
Fuck you, fuck you guys, fuck you. Peruutan saakeli sinne sitten. Coming! Daddy's coming! Oh shit! What arm you miss? No, mä lensin. Tänne. Mihin kyytiin? Autoon. Valata. Äkkiä auto. Mä kyytiin siinä saatana. No niin. Nyt jytkyttää. Oh shit, what the hell? Au. Au, ei mun päältä. Ai saatana. Ja kaikki menee mun päältä. Oh shit. Fuck, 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 fuck. Mä ammutan. Kukaan ei odottanut mua! Kukaan ei odota mua! Mua ammutaan satasella täällä. Mitä helvettiä? Kun se jätkä veti... Ota auto ja aja satana karkuun, kun tää ajaa nää tyypit tätä. Kun mä en aja kumpaakaan autoa, vaan noin kaksi tyyppiä, niin satana jätti. Mä otan tän animu-auton tässä sitten saakeli. Ja hajotan sen paskaksi. Saakeli, kun se kaatui se auto, niin mä... putosin kyyvistä. Iteeks. Vittu tolla animootolla ei saa ajettua mitenkään. Tää on hirvee pitoo tällä. Minkälaista pitoo? Sai. Noniin, nyt selvisi ainakin, että miksi. Renkaissa pitää, renkat on hajalla. No. Oh shit. No. Ai saakeli! Mua on muuta helikopteri, mä voin vaihtaa autoakaan. Toinen noista kurodimista tyypeistä. Voi perhana. Mun ei saa kuolla. Ai saakeli, mua on muuta ohjuksella. Mulla on mitään pitoa näissä. Renkaissa pitoa, mua on muuta ohjuksella ja ei helikkari, nyt menee hyvin. Ei hyvä. Why you drive? Kyllä tuo meni. No varmaan joku joka ajaa siellä. En tiedä. Oh shit. No niin, tällä kertaa mä oon täällä. Nyt et jumalauta ajaa sitä ympäri. Sitä autoa. Ai, sulla meni tykittää. Mulla tykittää. Tykittää niin saakelin lujaa. Räjäytän paskas puolikaupunkia. Satana. Kyllä. Porukka lakoa. Sää se helikopteri. Aaaaaah! Autot lähtee pinoon. Jätkä saa muutaman tapoja. Kyllä, no jos osuis niihin.
ajellaan sen verran lujaa, että... Sen verran lujaa ajetaan, että ei osu. Pidottelee vaan vähän niitä. No joo, kuitenkin. Kuitenkin saa ammuttu. Javier. Siinä teille. Nyt menee ihan hyvin. Nyt en näkään kukaan kuollut vielä. Fuck you, sparkle, sparkle. Oh shit. Oh shit. Tänne tuli kunnon joukko. Näin se me tehdään. Vielä kun joku haluaa maistaa lyijyä. Lyijymiehiä. Maaleja. Wow, te menette meidän alta. Toivottavasti säilytään. Ainakin väkeä menee pinoon. What's next? Yeah. Past. Oh yeah, on silver. Kuoleminen ei näköjään vaikuttanut siihen. No ei. Mä en kuullut tällä kertaa yhden. En mä. Vaikka mut jätettiin saakeli sinne omaa onnennoijaa. Niin saakeli nuo tyypit vaan oppia rää. Mä oon sinne jäi silleen, että jumalauta, nyt näyttää mennä. Sen jälkeen se alkaa itse ulista, että why you drive? Why you drive? Eikö? Mulla on jossain Fedon kuusessa. Ihan hevon jees. Niin. No, tuo oli se amiibo mies. Okay, let's go. What the? Kohta tu... jatkuu. Next, go, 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 go. Continue ahead. Yes. Inko. If you're ever looking for a vehicle, give me a call and I'll see what I can do. I can locate most vehicles.
Joo. Okei. Inviten mich. Joo. Dödödödö. Mä ajattelin, että mun autossa odottelin. Tässä joku katsiin on. From Alton last heist. No. Mä nuokin kaks homppelia, että se oli. Ei tarvitsi odotella koko päivä. 3,5 vuotta. Nyt mä ostan itelles armoria. Kummallakin noista kahdesta oli huono koodi, kummallakaan ei. Fuck yeah. Aha. No. Mene liittikä. Liittikä, liittikä. No, mennyt liittymi. Auto, inunat, kaikki. Odotettiin vähän aikaa, niin reaatettiin sää. Ah, team channel. Niin. Sorry, sorry, mutta nyt ei oo aikaa. Oikko, onko mulla mikään lähellä? Mikä lähellä? Skilli. Sulla on tuo stamina lähimpänä tuota. Seuraava. Niin. Siinä on jonkun, ei enää kovin paljon. Hyvä. Muutama verran juoksen perään, niin se nousee. Jes. Niin, ja sitten se drivingan nousee sitten nopea kuva. Ai. Paljon se muuten on? Sulla on melkein 2,5. Melkein 2,5, jes. Ampuminen on aika lailla 2,5, tässä on pikkusen yli. No niin. Strength on 1,5, stealth on 1 ja 1,4, 1,5 saattaa sitä luokkaa. Ja yeah. Running on vähän yli 1,5. Mutta ei nuo skillit niinku hirveänä vaikuttaa. Ei. Nähdä, eikö? Enemmänkin se oikse pelaa. Kyllä se tekee, jos se on pienestä kiinni, niin se on joka vähän kestävämpi se voi. Niin on, ja sitten se, että miten jos tuo shooting, niin se on sitä accuracyä parantaa pikkusen tai semmoista. Nyt joku 64. Häippää kuitenkin. Silläkään joku driving shooting stamina. Jaha. Kaikki muut killit mulla on korkeampia kuin siinä. Jups. Se on semmonen emoon näkö. Emo. Näetkö sä minkä näkö? En. Mulla ei näy. Se on semmoset mustat silmämeikit ja semmoset emoa vaan. Is this the final? No. I don't think so. Se lähtee varmaan. Jep. Niin. Se haluaa ilmaista rahaa. Homma. Freeloader. No se olisi jäänyt, se olisi ajattu sille 10%. Eikö? Joo. Kaikille muille se on. Mä olen sille ho ho ho, fuck you. Blocked. Who's blocked? Se luki äsken blocked. Tässä. Mielenkiintoista. Kuka blocked? Bugatti Boy 98. Mitä vittu? Oli blocked. No sitähän oli, että jos olettaa 40, 20, 20, 20, niin kaikki saa yhtä paljon massia, mutta se tutmissien avulla eikö ollutkin. Niin. Tekee sillä, että laittaa mulle 45, sulle 25, sitten niille 15 ja 15. Me saadaan yhtä paljon massia molemmat, ja sitten ne saa vähemmän ne kaksi ulkopuolista, koska ne ei ole settuttaja tekemässä. Eikö sillä ole se ole? Niin. Ne saa tyytyä 15 sitten
meille isompi kutsu totta kai. Kyllä. Koska luulisi siihen heistiin liittyvän porukkaan paremmin. Niinpä. Kaijin Konka. Let's go. Let's kill people. Let's kill some fucking bitches. Slap some booty. Okay. Please, I'm going to bike. What guy? Go hip hop. EMP device and shut down about other humane labs. It's currently in the high jump jet. Why? May I ask? Does it have any function? Serve any purpose? Villapuseralla. Ski maskilla. Vielä tuo paskolla valmis. Tää on muuten samannäköinen muuten kuin se Intin villapusera. Paitsi että vaan musta. Niin joo. Niin mitä on aika. On joo. Aika siisti. Mä samalla toimit. Mitä siellä? Mä tuun sinne myöskin. Mä en... Wait. Okei. Okay. Drive. Tos vaan niillä on, silläkin on silloin tommonen kunnon armori. Niin on. Tää on nopea. Niillä on varmaan oma. Meillä on näköjään sama paikka. On kyllä muillakin paremmin. En tiedä. Vaikka nyt GPS näytti väärää paikka. Niillä on joku lyhempi reitti sinne, navigaattori. Tai ne ei ole laittanut sitä GPS:ää, niin mä ajaa vaan sitä kohtaa. Voi olla sekin. Motarilla on paljon parempi ajaa. Tää ajettu on lyhyen.
koitat koko ajan pienenä. Mm. Ups, mä en tiedä. Oh. No, kato, me ei olla mennyt nopeasti. Näköjään. Kyllä tiedä harhaan. Shoosting. Ollaan kohta perin. Fuck yeah. Mutta siis se pitää lentää tää hiturea, niin mä huukkelen sitä kohaa. Menkä. Siitä. Osa hei. Yks pikku tietä pitki. Vaan alas. No joo, pikkasen yli. Oh. Tuohon mopo on hyvissä. Kyllä. Jopa alamäkki. No joo. Mä onko ne homot tulossa? Kyllä ne varmaan on tulossa. Ei, kun ne jää jonne tuo. Mennään tuo. Kyyti. Tule. Kyllä ne näyttäis tuleva. Jep. Mä haluan olla ajamassa. Ajappa sinä. Joo. Hehehehe. Mun pitäis päätä ulos ja mennä takas. Nää. Nii. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you seaweed, fuck you. Fuck you seaweed, fuck you rock, fuck you beach. Fuck you, fuck you, fuck you. Siellä se lentää. Näköjään. Se kerran oli se periaate, niin sillä kesti ihan homoon kauan. Mm, no sekin on tulos. No, katso. Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Se vaan alaa tuolta vissiin. No miksipä se ei. Kato tuonne se jäi juuri. Näkyy tuonne. Ne. Luoli. Ah, se nyt tippuu. Ding, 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 ding. Se ei kuulu. Sorry. Äkste. Käynnä sitten vähän moottorit. Mennään karkuun. No niin, nyt menoksi. Tuolla on markki vasemmalla. Mitäs tää? Oho, sillä on flare gun. Kun hyppyy. Yes. Ei tarvitse kysyä fyysikolta, mikä on EMP. Kyllä se voi tehdä keinotekoisestikin. No joo, mutta se ei samaa kuin valmiita, jos oli kaksi neljä. Se ei ole fyysisesti mahdollista. Kvaro. Tästä ei mä näin liikkiä. Tästä tämä laittaa, että OK, jos joku haluaa. Laita, joo. Kohan vait fuck uppa. Just don't fuck up. Kuitenkin aina on kaupassa. Niin sitten fuck you. Vetän köli alta. Niinpä. Vetäkää ulos. Tässä olisi kuin tarpeeksi kauas, niin siellä olisi haitaa tästä reessä. Niinkö? Niin, ainakin jossakin
Jännä. Haita. Nyt ei ole enää aaltojakaan. Jes. Päästiin avomereelle enemmän. Ei niin. Realismia perhana. Realismi. 60 players. Sinne ihan päätyvissä. Tuolta. Käyn. I'm very ready to waterboard. Oh shit. What the fuck? Aha. Sen tuli hälytys. We have been compromised. Mulla ei kovin paljon tällä energiaa. Et oo ainoa, mullakin on lähtenyt arvoripuun. Peränä mua ammutaan. Ne on takapäin, saakeli. Niinku ruotsalaiset. No. Kumpi ne on homo? Lakoa. I want to stock up. Oh shit, I need it. Oi oi. Tostakin tulee hompele. Tuossa on armori jätä. Misähän se oikein on? On tuolla ylhäällä. Tyyppi haittaa. Misähän helkkarissa sä oot oikein? No vissi väärässä paljon. Hei vissi. Siinähän sä oot. Minne pitää mennä? Missin tänne. Niinkö? Täällä ei ainakaan käyttää. Mielenkiintoista. Minne helvettiin täällä pitäis mennä? Mitä hajoa? Mä känkkävän sen täällä. Pikku mutka. Okei, missä te olette oikein? Mitä sinne ylöspäin? Mitä kautta se on yksikin meni? Okei, mäpä käyn otan. Otan tuosta Okei, mä näköjään löysin sen. Pitää palauttaa takaisin.
tän. Jep. Take out the fighter jets. Meidän pitää ottaa näkö? Näkö, jää. Yeah. Otetaan sitten. Tästä tulee kyllä melkoista carnage. Missä ääni oikein on? Tyy. What the hell? No. Shuf, fuck. Jumalauta. Oh shit. Äkkiä ylös siitä saakeli. Ylös pinnalle. Helvetti kuole. Älä helvetti kuole. No, joo, mulla... mä pääsen ylös! Mitä mä pääsen ylös? Mitä hommaa? What the fuck? Oh. Mit, what the fuck? Se pitää opetella tota... What the hell? Mulla saakeli jumittu sen radion kanssa saakeli ja sitten mä pystyn enää nostamaan ylöspäin sitä lentokonetta. Okay. Whatever. Both. Mä luin, että tää niinku nää hävittää, että meillä on niinku joku kymmenesosa niitten todellisesta nopeudesta tässä pelissä. Yeah. Jos niillä on sitten oikea nopeus, hän kestäis 2 sekuntia mennä niinku kentän laidalta laidalle ja yksikään tietokone ei pystyy sinne perässä. Mutta se on niinku se syy. Oh. Jos ne, niillä menis joku 2 sekuntia, että ne oikeesti menis tuon 10 kilometriä, niin... täydellä vauhdilla. Tässä niitten nopeus vaan joku 2-3 kilometriä tuli samaan. Aika hurja. Mä treenan täällä... stamina. Nice. Uuskenteletkö sä sen? En. Elä vaan mene veden alle. En ihan... ei ihan hupita tehdä mennä veden alle. Juokseks sä sillä? Joo. Joo. Sitä uintijuttua pitää kyllä rentaa. Se on vitu vaikea, jos se menee sinne veden alle päästä ylös. Mä olin vielä on perhanan syvällä siellä. Mä olin varmasti... Mä olin niinku niin syvällä, että se oli niinku useampi 10 metriä varmasti. 10 metriä, 20 metriä vähintään. Sillä vedellä, kun se upposi sen perhanan jetin mukana. Niin se on ihan perse. Onkohan meillä muuten... On meillä näköjään pelastus... No... systeemi. No, mä oon täällä. Jaa, yeah. Mikä täällä juoksi? Yeah. Fuck jaa. Yeah. Hyvä. Ihan vii lähtee mun. Kai jos jumittuu taas se saakelin konsoli. No joo, niinpä. Niin sille vaihtaa radiokanavaa. Sitten, ei, miksi se ei nouse ylös? Miksi se ei nouse enää ylös? Ahaa, ja pff, sinne meni. What the fuck? Control. Tuossa olisi ollut viimeinen elämä. Sitten olisi hukkunut tuolla. Fuck yeah. Fuck yeah. No ei toi kovin vaikea ainakaan ollut. No ei.